Morjesta! Mun nimi on Heikki ja opetusvideot jatkuvat nyt rytmiikan parissa. Eli sä tarvit välineeksi ämpärin, löytyy varmaan joka kotoa, ja sitten joku tikun, kynän tai veitsen. Ja toinen käsi menee keskelle tätä ämpäriä. Tällä yritetään hakea mahdollisimman matalaa bassosoundia. Ja toinen, tää tikkukäsi, tää soittaa reunalle. Sillä pyritään saamaan mahdollisimman korkea niin kutsuttu diskanttisoundi. Ja komppi, mitä me opetellaan, on tuttu manchikkakeitto. Ja sehän menee näin. Manchikkakeitto, manchikkakeitto, manchikkakeitto. Eli tuosta varmaan saat kiinni, eli mitä siinä tapahtuu. Bassokäsi aloittaa manchikkakeitto. Eli ja siellä tulee 2 iskua bassokättä peräkkäin. Manchikkakeitto, manchikkakeitto. Tätä kun ollaan soittu 3 tahtia, niin jännite ikään kuin kasvaa. Tai 3 kertaa. Jännite ikään kuin kasvaa, niin kuin rumpusetilläkin soitettaessa. Ja me tarvitaan joku purkaus, eli filli. Ja meidän filli tänään on maistuu hyvältä. Eli maistuu hyvältä. Ja kun yhdistetään 1 kerta mansikkakeittoa ja 1 kerta filli, niin manchikkakeitto maistuu hyvältä. Manchikkakeitto maistuu hyvältä. Näin. Tuon kun osaat ja osaat jo paljon. Mutta vähän sitten haastetta vielä lisää. Korvataan filli pikkasen vaikeammalla fillillä. Ja tämä filli menee näin, että palaako pohjaan jo. Eli siinä aloitetaan bassokädellä tässäkin. Aina tulee 1 per käsi, paitsi sitten tulee loppupuolella 2 iskua peräkkäin tuohon reunaan. Eli palaako pohjaan jo. Siinä se on. Palaako pohjaan jo. Ja 1 tahti komppia ja 1 filliä. Manchikkakeitto, palaako pohjaan jo. Manchikkakeitto, palaako pohjaan jo. Ja sitten soitan sellaisen pätkän, eli 3 tahtia. 3 kertaa manchikkakeitto, eli 3 tahtia, se on sama asia. Helppo filli, 3 tahtia manchikkakeittoa ja sitten vaikea filli. Lopetetaan siihen. Poppeileppa soittaa mukana. Ja 1, 2.